Sitten mennäänkin vähän Aasiaan taas. Ja tässähän on jälleen kerran uusi Vinegar Syndromen paketti. Eli tässä on tämmönen VSA 054 numeron julkaisu. Ja tämä pitää sisällään 3 Hong Kong Action elokuvaa. Eli Iron Angels 1, 2 ja 3. Onpa tyylikkäät kannet, täytyy kyllä sanoa, niin kuin hieno paketti. On tosi siisti, täytyy se kanssa mainita kyllä. Ja juoni siis on, mites tää nyt meni? Se oli siis se huumekauppiaiden pellot pistetty paskaksi ja huumekauppiat suuttuu siitä tosi pahasti. Ja ne palkkaa sellaisen brutaalin neitosen tuolta Hongkongista päin nimeltä Lady Sue, joka on sitten taas semmonen hoitelee asiat suhteellisen väkivaltaisella tavalla eikä jätä asioita puolitiehen ja sitten osaa myöskin kostaa ihan kunnolla. Joo, eli ne tappaa poliiseja ja kidnappaa osan. Tai siis se ainakin jossain vaiheessa sanoi, että kidnappasi, mutta en mä nähnyt yhtäkään, joka kidnappattiin. Mutta kyllähän ne kidutteli niitä. Niin, joo, ne oli siellä vankityrmässä ja ne kidutteli niitä. Oikeastaan ne tappoi ne, vai ne sinänsä vaatinut mitään. Mutta anyways, sitten on tää Interpoli, kenen tyyppejä on tapettu ja sittenhän käy niin, että Interpolin äijät sitten palkkaa sitten tämmöisen Iron Angels porukaan sitten, että tää on ilmeisesti jonkin sortin tämmönen vähän niinku palkkasoturi-liiga, eli ei ole niinku minkään maan niinku, tiedätkö, virallinen instanssi eikä mitään, vaan niinku, ihan niinku, tiedätkö, tekee tehtäviä, kaiken näköisiä tämmöisiä tappohommia niinku, sitten ihan niinku, tiedätkö, helvetin taitavasti jo. Ja siihen kuuluu semmoinen 1 äijä ja sitten 2 naista. 2 äijää ja 2 naista. Niin. Ne itse asiassa päällepäin kyllä näytä kauhean niin kuin, tiedätkö, kovilta tappoilta kyllä tää. Mutta sitten periaatteessa tämä elokuva siis kertoo siitä, kun nämä Iron Angelistit pikkuhiljaa pääsee tämän rikollisjärjestön jäljille, selvittää, että mitä ne niin kuin yrittää tällä. Se on vähän niin kuin, tuntuu, että tämä muuttuu monta kertaa niin kuin tämä se juoni, että niin kuin, haluaako ne kostaa ja sitten yhtäkkiä ne onkin, ajaa, näillä onkin tämmöinen suunnitelma, että nämä nyt ensin ne niin kuin, tuo niin kuin maahan huumeita ja sitten ajaa nyt yhtäkkiä ne tutkiikin sitten tämmöistä kultaryöstöä sitten. Niin kuin, että täällä satana näitä rikollisilla on kyllä niin kuin lusikkansa todella monessa sopassa kyllä tässä. Musta tai niin kuin, enemmän tuossa niin kuin on pääosassa semmoinen, että yritetään näyttää, miten paha tyyppi tää Lady Sue on ja miten brutaalia sitten se touhu on siellä kadulla, kun ne lähtee selvittämään näitä asioita. Meinaan tää on sitten todella väkivaltainen elokuva. Kyllä, eli vuodelta 1987 oli 86 vai 87? 87 oli ensimmäinen ja siis tän on ohjannut siinä mielessä erikoista, että siis Hongkongissa siis naisohjaaja Teresa Wu. Kyllä. Ei ole sukua eräälle miespuoliselle Wulle, ainakaan meidän tietääksemme. Vaikka visuaalinen käsitys elokuvasta on hyvinkin Wun kaltaista. Niin, no siis John Wun kaltaista. Niin, mä veikkaan, että Wu on varmaan aika yleinen sukunimi siellä, mutta niin kun, siis ei voi olla niin kuin tiedätkö, ajattelematta jotain Better Tomorrow tai Killeria, kun kattelee tätä. Nimittäin tässä on semmoinen kohtaus, kun ne hyökkää taloon ja sieltä talosta tulee joka huoneesta vittu loputtomasti ukkoa ulos. Niin niitataan niin portaisiin ja tällainen granaatteja heitetään. Siis talon sisällä tulee ihan mielen elävästi Petteri 2. Joo, ja veri lentää, niin kuin Petterissä. Joo. Mutta mun mielestä Petteri 2 tuli vasta tämän jälkeen. En nyt ihan pistään päätäni pantiksi, mutta anyways, tää on ihanan hongkongilainen action-elokuva kyllä. Ja, elikkä siis juoni on ehkä vähän tämmönen nimellinen. Honkkarileffassa on aina juoni. Ja siis niinku musta tuntuu, että monesti niinku honkkarileffa, varsinkin tämmönen, tää ei ole mikään ison profiilin filmi, niin tuntuu, että ne on, ja nyt mä siis muistan jostain lukeneenikin jopa näin, että monesti oli Hongkongin elokuvissa niitä, siis ne keksi tarinaa, sitä mukaan mitä ne kuvaa, että niinku, okei, meillä on nämä ja nämä sivut, hei, meillä ei ole mitään näillä sivuilla, okei, hei, meidän täytyy keksiä, tässä on puhekohta, sitten tulee action, sitten oli tää action juttu, mitä me kuvattiin ja näin. Ja siis niinku tää just tarkoitan sitä, että niinku, nämä action-kohtaukset on tässä se suola. Ja onhan tässä paljon actionia. Ja tämä taitaa olla ensimmäisiä semmoista, mikä niinku yhdistää ammuskelua ja sitten nyrkkitappelua. Niinku sillä, että tässä on tosi taitavia nyrkkitappelua kautta potkimiskohtauksia, mutta tässä, mitkä on mun mielestä pääosassa, on ammuskelukohtaukset. Niin, siis jos miettii, että niin kun, tiedätkö, John Woo vaikkapa Heroes Shed No Tears. Siinä oli nyrkkitappelua ja ammuskelua hienosti yhdistetty. Mutta sitten on Petteri, mikä tuli 86. Niin
mun ymmärtääkseni se Better Tomorrow ensimmäinen, niin pidetään niinku tämmöisenä niinku heroic bloodshed-genren niinku siis se on niinku ensimmäinen semmoinen siis niinku hongkongilainen heroic bloodshed, eli mikä tarkoittaa sitä, että on sankareita, jotka niinku sekä hakkaa ja ammuskelee tällä niinku modernissa ympäristössä kyllä jo. Ja puhutaan sitten, kun tulee nämä 4K pihalle sitten tuolta Shout Factorista, niin puhutaan varmaan sitten pettereistä enemmänkin. Siltä tulee nyt vähän muutakin, Hardboiled ja Killeria. Sitten kyllä Aasia-filmin dikkareilla on kyllä kissan päivät edessä tää. Mutta joo, hei, tässä on paljon niin kuin, tiedätkö, on takaa-ajo. Sitten tässä on myös tämmöisiä ajoja. Ja sitten on tämmöisiä James Bond tämmöisiä kanssa niin kuin gadgetteja. Eli sillähän on se kello, mistä lensi nuoli ja sitten happoo. Niin kuin, miten vitussa tää toimii. Mutta niin kuin, anyways, tämmöisiä ihan hauskoja jippoja. Niin kuin Abassi mainitsi sen taloammuskelukohtaus, mikä ehdottomasti on niin kuin mun mielestä yksi tämän elokuvan highlights. Ja sitten on uskomaton tappelukohtaus siellä loppua kohde, kun tää päänais... Lady Sue. Niin, antagonisti, niin ottaa sitten yhteen näiden Iron Angelsien kanssa. Ja... Joo, se on yksin pistää niitä käkeäsi. Ja se muuten näkee, että se on vitun taitava. Joo, sä sanoit, että se oli se siis Story of the Rickies. Story of Rickies. Joo, en pistänyt mulle silmään, mutta niinku, täytyy sanoa, että siis siinä on niinku tää pahisnainen ja kaksi hyvisnaista, ne ottaa hättyä siinä. Niin ei nyt välttämättä maailman pisin tappelu, mutta niin on tosi hyvin tehty kyllä. Se pahis on kyllä todella taitava. Joo. Olisi ollut kyllä kiva nähdä, mitä on kaikkea muuta se on. Niin kuin, tosiaan ainoa, minkä mä sitä erotin, oli Story of the Rickies. Kaikki muut, mitä hän oli tehnyt, oli täysin tuntematonta tavaraa. Ei sano mullakaan mitään. Joo, mutta niin kuin, hieno tappelukoreografia ja kautta linjan niin kuin, on paljon verisiä ampumisia ja erityisesti niin kuin päähän ammutaan jostain syystä tosi paljon. Tässä joo. Ja sitten siinä oli hauska se, kun tässä on tää kulta-auton ryöstö, niin nämä rosvot, mitkä ampuu sitä jotain niitä, tiedätkö, turvamiehiä siis. Mä autan, että ne ampuu pitkään ja äijät... Joo, siis mä väitän, että minuutin yhteensä se kohtauskerta hidastettuna näytetään vielä kuin hetkyä siinä. Tässä oli muutenkin tällaisia kohtauksia. Tiedätkö, ammutaan joku random ukko, sit se kaatuu. Yleensä se loppuu se kohtaus siihen, mutta ei vittu, tässä se menee sen ruumiin yläpuolelle ja jatkaa räimimistä. Joo, siis niinku, näiltä ei luodit lopu kyllä. Joo, ja ne näytetään ne osumat, että se ei ole mitään, että se ei jää semmoiseksi heilumiseksi, vaan kyllä se veri lentää sieltä. Että, Joo. Hei, tämmönen asia, 87 vuotta eletään. Tuleeko sulle äkkisilteen mieleen naisohjaaja ja naispääosa esittää naispahis? No ei ainakaan. Siis, tässä on kaikki kolme niin tärkeintä virkaa, naisvirkkoja. Eikä tuu muuten kauhean montaa Hongkong naisohjaajaa. Ei. Varsinkin, jotka tekis action-ohjaajia. No vittu ei mitään, mitä mä tiedän, mitä on filmiohjaajia, niin varmaan niitä on ollut. Mutta niin semmonen, joka olisi tehnyt 80-luvun loppupäässä actionia, niin ei tuu kyllä ensimmäistäkään mieleen. Siis niin kuin Hongkongista puhutaan. Ei puhuta Catherine Bigelowsta eikä semmoisesta, niin ei tuu mieleen. Ei. Ja kyllähän tässä on vähän tämmöinen niin kuin, tietynlainen feministinen ote. No eikä se ole häiritsevällä tavalla, vaan tämä on mun mielestä niin oikeanlainen naisasia-elokuva. Siis nimenomaan, eikä siellä tehdä mitään numeroa. Ei. Siis naiset on koviksi ja siinä missä äijäkin siinä. Ja kyllä tässä on kovia äijäkin. Niin, ja sitten on tuossa tämmöinen... Tämän leffan ärsyttävin kohtaus oli se, missä se nainen näytti vähänkin reittä, niin siellä oli satana koko piha äijä asetten kanssa kullittanas. Niin yllättävän tyhmiä ne vartijat. Tää on tissö. Ja mikä siinä on, että sulla on pahis ja sulla on niinku, tiedätkö, talo, mitä vartijaa. Montako vartijaa sä tarvitset? Sillä oli ainakin 50. Joo, niin, mutta ilmeisesti se ei ollut tarpeeksi. Niin se siellä oli varmaan joka makuuhuone oli täynnä. Ukkoja tuli loputtomasti. Niin. Kannattaisi olla varmaan 150 seuraava kerran. Minä näin äijät ei riitä. Joo. Tämä oli niinku hieno. Hei muutenkin. Tuosta kun sä sanoit 80-luvun loppua, niin tää näyttää niin, tiedätkö, siellä on joku tämmöinen uniikki, niin kuin, mä en oikein osaa pistää sormen, että mikä se on, mutta siis 80-luvun Hongkongi, nämä kaikki neonvalot, hiustyylit, olkatoppaukset, nämä tämmöiset niin kuin, tiedätkö, ruudulliset, kaikki jakkupuvun takin, niin
kaikki se niinku, tiedätkö, miljö ja se, tiedätkö, miltä Hongkong on näyttänyt. Se on jotain hirveän niinku semmoista. Hyvän näköinen mesta. Me just puhuttiin, että Honkkari on varmaan semmoinen mesta, missä pitäisi joskus käydä. Joo. Ja sitten kauniita naisia ensinnäkin. Ensinnäkin sitten mä oon ihan vitun varma, että ohjaajalta tai tuottajalta, hei toi on kyllä ihan Maggie Cheungin näköinen. Tää kyllä meinaan tää oli siis ihan peililleen. Pikkasen silmät se oli vähän kiistatta se yksi, mä en muista mikä se hahmon nimi, mutta siis se toinen näistä Angeleista oli kyllä ihan Maggie Cheungin näköinen, joo. Kauniita naisia ja ne näytteli mun mielestä hyvinkin. Tämä oli muutenkin siis, ja sitten tässä oli näitä tyypillisiä honkkarikohtauksia 80-luvulla, eli niin kuin piti saada se yksi musikaalikohtaus, missä vähän esitetään. Karaoke. Niin karaoke-kohtauksia. Elaine tai Moon oli ne nimet tuossa jo. Mitä sä annat tälle ensimmäiselle? Mä annan tälle kuule 4 tähteä. Oho. Tykkäsin tästä todella paljon, koska siis ensinnäkin senkin takia, että tää oli niin fresh ja mä en ollut kuullutkaan koko vitun sarjasta. Niin ja sä oot aikamoinen Honkari-fani, joo. Niin, että sä oot nähnyt aika vitusti. On, ja tää tuli ihan puskista, kuullutkaan. Ja se on niinku muuten kivaa, niin varmaan Abassi sulle ja katsojillekin sillä, että tulee joku ihan puskista, että en ole ikinä kuullutkaan tämmöisestä. Ja sitten niinku näin pahasti iskee, kun tää pelkkä se alkukohtaus, kun alkaa näytetään näitä unikkopeltoja ja sun muuta, mitä ne alkaa vetää noilla liekiheittimillä paskaksi ja sen jälkeen alkaa ne ammuskelut sun muuta. Hyvän näköistä tavaraa oli ja oli oikeasti, mulle tuli John Woo tosi vahvasti ja todella hyvällä tavalla mieleen. Joo. Kyllä mun täytyy sanoa, että tämä on keskivertoa parempi ja tämä on niinku vauhdikas. Kyllä. Ja kaikin puolin niinku hyvännäköinen elokuva ja niin kuin sanottu tämä just ajankuva ja nämä kaikki hienot action-kohtaukset ja tämmöiset pienet yksityiskohdat, ne happokello ja tämmöiset on ehdottomasti plussa. Mutta mä annan vähän miinusta, siis niinku, ylipäinen niinku, tiedätkö, ehkä vähän semmoinen niinku, punainen lanka puuttuu. Mistä tämä kertoo oikeastaan? Okei, mä ymmärrän sen, että se on Iron Angels, joka on rikollisjärjestön perässä, mutta tuntuu, että tämä poukkoilee vähän, niin kuin, niillä on erilaisia juonia sit siinä. Mutta mä ymmärrän, että tietysti 80-luvun Hongkongin elokuvassa ei välttämättä juoni ole ehkä se, niin kuin se mihin eniten kiinnitetty huomioon. Ja tämä tekee sen, mitä mun mielestä aika hyvin sen, että mitä se lähtee tekemään. Eli tarjoaa vauhdikasta actionia. 3,5 tähteä. Niin ja sitten tämä on eräällä tavalla aikansa edellä oleva feministielokuva. Että niin kuin, täällä on tosi vahva naispanos tässä elokuvassa. Mietipä sitä, että niin kun, no okei, jos puhutaan tällä lailla, niin olihan noissa Shaw Brosin, oli niitä jotain tämmöisiä niin kuin miakkailuelokuvia, mitä mä oon katsonut tossa, niin on ollut, missä on naisia on ollut tällä vahvasti. Angela Mao muun muassa, niin. Taisi olla ensimmäinen 60-luvulta lähtien ollut Shaw Brothersissa mukaan. Mutta jos puhutaan niin Heroic Bloodsheetista, niin ei mulla yhtäkkiä tule mieleen, että mikä olisi ennen ollut. Että jos siellä joku katsoja tietää, niin kerro ihmeessä kommenteissa, koska meitä kiinnostaa tietää. Ja täytyy muistaa se, että tästä oli vielä niin kuin pitkä aika sitten, ennen kuin tuli toi Heroic Trio. Kyllä. Eikö se ollut 92? Joo. Niin. Eli 5 vuotta siinä odoteltiin sitten, mutta tämä oli vähän niin kuin edeltäkävijä, sanotaanko näin, niille elokuville. Niin. Katsotaan sitten se seuraava. Katsotaan. Malesiassa, joo. Joo, ja siis niin kuin, sitten tämä Peter, ei kun siis Marco, joka aloitetaan alusta. Tämä meni niin vituiksi ihan alusta asti, koko paska. Ihan koko paska. Okay. No, okei. Alright, nyt olemme katselleet sitten Iron Angels 2-osan ja sehän on vuodelta 1988. Joo. Ja myös ohjaajana toimi sitten tämä Teresa Wu. Ja sitten tässä luki myös, että Stanley Tong oli hauskasti nimetty acting directoriksi, eli actors director. Ja Stanley Tongihan on siis Jackie Chanin hoviohjaaja. Joo, ja siis sanotaan näin, että hänen ansioistaan niin Jackie Chanista tuli isompi tähti tuolla Hollywoodissa. Niin, Hollywoodissa. Se oli kyllä Ramble in the Bronx, oli meinaan aika isokin tapaus. Eikö ne aloittanut Supercopissa? Kyllä ne taisi olla. Ja sitten Ramble tuli tosiaan. Ja First Strike. Niin. Ja sitten olikin vittu Mr. Magoo. Joo, en ole ikinä vielä sitä nähnyt. Ja Leslie Nielsenin viimeisimpiä teoksia. Mutta tämä oli tosiaan ennen sitä Jackie Chan aikaa Stanley Tongilta. Ja tässähän siis tämä Teresa Wu, vähän tämmöinen mysteerinen hahmo ainakin meille, niin sitten palaa tosiaan puikkoihin. Ja tässä tämä Iron Angels porukka sitten, tämä elokuva avautuu tämmöisellä vähän niin kuin James Bond-tyylisellä kohtauksella. Niina on tehtävä ilmeisesti meneillään ja
Ja se on semmoinen pelastusoperaatioon ja sitten, että ne jonkun äijä menee pelastaa jostain, en mä tiedä keten on jotain rosvoja. Ja siinähän melkein tulee tämmönen läheltä piti tilanne sitten, että jätkälle pistetään käsikranaatti suuhun ja sitten se just potkastaa mahaan, niin se kässy lentää sieltä suusta ja ne heittää se ovesta pihalle tälle. No, sittenhän onkin kyllä hyvin ansaitu loman paikka sitten ja sinne lähtee sinne sitten Kuala Lumpurin Malesiaan. Joo. Ja sitten Billy, eli tämä meidän miespääosainen esittäjä tässä. Niin, Alex Fong ja esittää hahmo Billy. Niin, hän esittää sitten Billyä ja siellä hän tapaa sitten ekaksi Peterin ja sitten myöhemmin myöskin Markon ja lähtee yhdessä viettämään iltaa. Eli nämä on semmoinen vanha kaveriporukka sitten. Ne kutsuu toisiaan tai keskenään olevinaan niin kuin 3 muskettisoturia. Joo, ja siis tämä filmi on vähän, niin kuin tässä kohtaa vähän menee johonkin, tai siis on vähän sellainen niin kuin outo fiilis, että okei, mistä tämä niin kuin edes kertoo? Tässä on tosi paljon kuvattu näitä tämmöisiä Malesian maisemia ja sitten on kuvattu niin kuin näitä illanviettoa, että ne menee huoletta viettää iltaa jokin baariin ja sitten siellä se joku... Nyt saa naisia vetää turpaan, kun onkin ladyboyta. Joo, ne hakkaa muutaman ladyboyn siinä ja tällä. Kaikki tuntuu olevan tosi hauskaa ja leppoisaa, kunnes käy ilmi sitten, että tämä Peter, mikä on tämä miljonääri siinä sitten, niin se esittelee ensin sen tämmöiseen palmuöljytehtaan ja se käyttää sitä sitten julkisimuna tämmöiselle aseitten salakuljetusoperaatioita. Sitä yrittää jotain sissejä tukea Malesiassa, vallankaappausta tekee jotain tämmöistä ja se Marko on se, joku olikin salainen lehtimies, se menee ottaa valokuvia siinä ja jää kiinni sitten. Joo, alkaa selviämään, että tällä Peterillä on hyvinkin suuria sympatioita herrasta Adolf Hitleria kohtaan. Siinä siis jos mä ymmärsin oikein, niin hän oli rakentamassa vallankumousta insistiporukan kanssa. Niin, vähän jää epäselväksi, että mikä se on, että vallankaappaus Malesiassa ja hänestä tuli ilmeisesti johtaja ja hän ihannoi tosiaan Adolf Hitleria. Ja se käy ilmi niin, että se katselee televisiosta videoita Adolf Hitlerin puheista. Se on niin tää on niin kova juttu ja näin. No, siinähän sitten ei siinä mitään, nää lähtee pelastusoperaatiolle, ne menee pelastamaan sitä Markoa ja sitten se toinen muija, oliko se toi Elaine, joka jää kiinni kanssa, kun se meni ennen sitä sinne etsimään sitä ja jää kiinni ja melkein joutuu raiskatuksi siinä sitten. Mutta sitten tämä loppuporukka lähteekin sitten sinne paikan päälle sitten tänne Peterin joku tämmönen sissileiri ja sitten onkin se viimeinen 30 Alkaa se 30 minuutin kunnon rytinä. Joo. Se ei jätä taas ketään kylmäksi tää. Joo, tämä elokuva tosiaan se ongelma on, siis se vähän tämmönen päämäärättömyys siinä alkupuolella tosiaan, että on vähän niinku vaikea selvittää, että okei, mä en oikein tajua, mistä tää kertoo, että se on vähän epätasainen siinä kyllä tosiaan se ensimmäinen puolisko. Mä siteeraan äiteetä ja sanon, että ylikallis matkailumainos. Joo, tää tuntuu myös niinku matkailumainokselta, siis on paljon kuvattu näitä Malesian kohteita. Ja sitten se ihme niinku tämmönen, se joku vitun karaoke-esitys, missä on jotain kääpiöitä tanssimassa siinä. Siis se oli niin vitun outo, koska se oli strippiluola ihan selvästi. Ja sitten ne lauleskeli lastenlauluja ja siinä vähän tiputeltiin niinku vaatteita. Ja siinä kapakka oli täynnä kuolaavia äijät, jotka eivät niinku millään osannut pitää tunteitansa kurissa. Vähän niin kuin tämmöinen Lumikki ja 7 kääpiöitä, striptiiseistä. No joo, okei. Mutta niinku, kyllä se sitten, kun se petraantuu siitä loppuun kohti kuitenkin, koska kun se action alkaa, niin kyllähän tässä on hyvä actioni. Sitä kyllä on. Siis tää on ihan oikeesti, tää on vitun verinen ja silleen niinku ainoa tosiaan, että sitä actionia on yllättävän vähän, koska tää leffa elää niillä. Niin. Ja tuntuu, että ne välikohtaukset täytetään vähän semmoisella turhankin hassuttelulla, mikä ei niinku mun huumoriin ei mene. Joo, siis ilman muuta verrattuna ensimmäiseen osaan, niin tässä on vähemmän actionia. Mutta se actioni tosiaan siellä viidakossa lopussa, se on vähän niin kuin sellainen Rambo 2 tyylistä actionia sitten. Se on aika jees. Siinä räjäyteltiin paikkoja verta lensi ja tultiin puista alas ja sitten sinne pari uutta hahmoakin esiteltiin. Ja Hiuskiinen muija. Joo, mä en tiedä kuka sen nimi oli. Mutta kuitenkin niinku, yksi se tuli ihan niinku viimeisen päälle pakkeloitu naama. Joo, se tyypillinen tämmönen special ops tehtävää, kun lähdetään suorittamaan. Sulla hiukset on sellainen pörrytettynä, hiuskiilletään. Ja meikit täyden. Ihan niin kuin lähtisi niinku, tiedätkö, yökerhoon. Joo, mä sanon, tää oli niin älytön ollut.
Mutta tässä oli niinku, mä voin sanoa ihan oikeasti, nämä matkailukohtaukset oli niin vitun ärsyttäviä. Niitä tuli loputtomasti. Tuntuu vain, että me keksitään joku tekosyy mennä tähän paikkaan, missä nyt me päästään taas kuvaamaan maisemia. Mutta se on varmaan ehkä niinku sen aikaa ollut ehkä ihan ymmärrettävää hongkongilaisille filmintekijöille, kun ne on kuitenkin pois omasta elementistään, niin sitten ne on halunnut saada vähän, niinku, kun ne kerta nyt on siellä, niin halunnut saada narulle niitä hienoja maisemia. Kyllähän se oli sitten niin, että myös sitten tämä edellä mainittu Superkoppikin mentiin kuvaamaan sitten tänne Malesiaan. Se on tiettyjä vapauksia, sanotaanko näin. Superkopin niin kuin suurin syy, miksi ne meni kuvaamaan Malesiaan, johtui siitä, että siellä Hongkongissa alkoi olla vähän semmoisia niin kuin stunttilakeja, että mitä nyt stunteilla alkoi olla ihan oikeasti oikeuksia. Niin, ja siis se että jos se kuolee, niin se ei ole mikään niin oho, otetaan seuraava tilanne, vaan että siis sitä joutuu vähän vastaan asioista. Mutta kaiken kaikkiaan siis epätasainen, mutta niin kuin lopussa kyllä viihdyttävä ja näin. Kyllä, no, en mä tiedä, jos mä sanon ensin tämän arvosanan, niin mä annan niin kuin, siis heikko 3 tähteä. Heikko 3 tähteä. Mulle tulee 3 tähteä. Niin, kyllä me tosta vähän puhuttiin etukäteen. Kyllä se niin kuin petraa sitä tosiaan loppua kohti, mutta niin kuin, kun mä alan niin kuin miettiä, niin tässä oli melkein parasta actionia. Ja siis niin kuin puhuttiin niin kuin se yhteen putkeen, tää oli ihan vitun veristä ja tää oli vitun kovia tappelukohtauksia, ammuskelukohtauksia ja sun muuta, mutta kun se alku, ensimmäinen 45 minuuttia, se on oikeesti vittu, harmittaa tämän leffan puolesta. Niin, mutta sä annat kuitenkin 3. 3 tähteä mä sille saan, koska toi lopun ryminä oli kyllä taas malli esimerkki siitä, että kyllä vittu, että Honkkarissa osataan. Kyllä, osattiin ja hei, sittenhän tuli sitten tämä Iron Angels 3, tai oikeastaan Return of the Iron Angels, eli heti seuraavana vuonna ja jälleen kerran Stanley Tong ja sitten toi Teresa Wu niin on siinä ohjaamassa. Ja tää ehkä palaa vähän niin kuin tutummille urille, että nyt on lomalta palattu ja heti sitten pistetty niinku hösseliksi, eli tässähän nämä Iron Angelit sitten alkaa tutkiin tämmöstä. Nämä on joku tämmöinen jälleen kerran vallankaappausyritys, mutta nyt ne lähtee Thaimaaseen. Niin, ja siellä on sitten itse Muammar Gaddafin rahoittama tämmönen niinku, mä en tiedä mitä vittua niinku, miten Gaddafi rahoittaa vallankumousta Thaimaassa, mitä niinku vihapitoa niillä on niinku ollut. Mä en onko tämmöistä ollut, mä en tiedä. Mut niinku siellä on semmonen niinku tämmönen puolimilitaarinen joku tämmönen sotilasjunta sitten johonkin, että sitten tää oliko se Elaine sitten niinku soluttautuu sitten tähän porukkaan ja hän tekeytyy Eiku Moon. Niin anteeksi joo. Moon tekeytyy, eläin ei edes ole tässä. Ei oo enää, se on lähtenyt pois. Aivan. Mutta hän tekeytyy japanilaiseksi palkkamurhaajaksi sitten ja soluttautuu tähän kyseiseen thaimaalaiseen paramilitaristiseen sissijärjestökseen, koska niin tämä Gaddafi yrittää rahoittaa sitten tätä järjestöä, että ne tappaa korkea-arvoisia Thaimaan virkamiehiä, jotta Thaimaan sitten menee kaaukseen ja jostain syystä Gaddafi saa sitten, en mä tiedä, hyvät naurut ainakin sitten, koska no joo. Sitten samaan aikaan sitten tää Billin porukka, hän soluttautuu sitten johonkin laittomiin Thai-boxing. Niiden tapahtumia, niin kuin ne ymmärsi, että Thai-boxing otteluiden kautta he pääsee rahoittajan käsiksi. Joo, siis musta tuntuu, että tässä ei ole ihan niin kuin kauhean tarkkaan mietitty tätä juonta, että tässä on vähän niin kuin 2 eri elokuvaa. On tää Billin porukka, se soluttautuu, se tutkii tällä ja joutuu erilaisiin sekalaisiin action-kohtauksiin. Ja sitten tää Moon, mikä suorittaa siellä sitä soluttautumistehtävää. Ja välillä näytetään, kun se Gaddafi hakkaa siellä alamaisia ja ampuu niitä ja tällä ja nauraa mielipuolisesti. Tosi kummallinen filmi. Joo, ja sitten joku länkkärin nörtti keksii eri vekottimia, millä ne niinku pystyy vakoilemaan. Tässä on selvästi niin kun haluttu tehdä vähän tästä James Bond-tyylistä, että guu ja laitteita. Ja myöskin sitten, jos hyvetään tästä ihan loppuun, koska totta kai se ei varmaan ketään yllätetä. Siis tässä on tosi paljon actionia. Siis tässä on ollut ne thai-nyrkkeilyjutut ja tällainen niin erilaisia martial arts juttuja siellä sissiporukan tykönä sitten. 3 itsemurhapommittajaa. Joo, kyllä heti alussa oli yksi ja näin. Ja takaa jo siellä se sampaa niissä kanaaleissa, mitkä niitä sanotaan Thaimaassa. Ja näin. Ja sitten lopussa, kun päästään tänne itse kunnon loppurähinään, missä varmaan 200 ihmistä ammutaan.
niin rakettireppu. Hei siis totta kai, elokuva mikä on muutenkin niin älytön, niin ei sitä puhuta kuin rakettireppu. Eli tää Billy ja sitten sen kaveri, en mä muista sen nimeä, kuka se oli, se nuori jätkä. Joo, ei se. Niin niillä molemmilla on rakettireput, missä on konepistoolit. Ne ajaa ympäri sitä semmoista niinku pihaa, sisäpihaa ja ampuu niin vitusti. Siellä on satoja terroristeja, ne vittu vetää ne kaikki sileksilleen niinku. Joo, ja siis, ne tuli siis seinästä läpi ne terroristit yhdellä rekalla, niin miten ne kaikki mahtuu siihen yhteen rekavaunuun? Tai sitten niitä tulee niinku lisää sieltä niin aidan takaa. Reiästä. Ja miten ne ei tajunnut, niinku, jos kerran on niin iso ja vaikutusvaltainen ministeri paikalla, miksei ne tajunnut ulkopuolella laittaa vähän vartijoita? Mä tiedän, ne kaikki oli siellä sisällä. Ne oli niitä vartijoita. Jälleen kerran ei pidä kritisoida sitä, että kyllä siellä meinaa niin kuin henkilökuntaa oli. Meinaa ainakin 100 äijää kaatuu siellä heidänkin puolelta. Kyllä. Kaikki ampuu koko ajan ihan vitusti. Ei saatana, siis tää oli hyvä. Tää oli oikeesti. Joo, ja tässä oli miekkaväkivaltaa. Joo. Tässä oli vähän, ja sitten tää länsimainen tää muija, mikä oli tää organisaation pahis, niin se oli oikeasti taitava. Joo, mä en oo ikinä nähnyt sitä ja muistaaksä sen nimen? Mä en muista sen nimeä, mutta joku Cathy Hickman tai joku tämmöinen. Joo, niin se oikeasti tossu nousee tosi kovaa ja siis se on ollut ilmeisesti tämän lisäksi ainoastaan yhdessä TV-sarjassa. Tasa on 2000 vuoden niin Family. Tosi kummallista. Joku perhelakisarja tai joku tämmönen. Se on yhdessä vai kahdessa jaksossa. En tiedä, olisikohan se jotenkin sillä että olisiko se ollut joku tämmöinen lupaava näyttelijä, jos se on kuollut tai jotain. Tai ylipäänsä vaan lopettanut. Okei, tää on ihan paskaa tää filmihomma. Mutta anyways, siis kaiken kaikkiaan tosi viihdyttävä 3. osa kyllä ja siis ihan täynnä actionia kyllä. Pommeja, kaikkea löytyy niin kuin, ja siis mielipuolinen juoni kyllä niin kuin, ja siis semmonen niin kuin, no ehkä voi kritisoida, että ei tää ole kauhean järkevä. Vähän niin kuin ekaa kritisoitiin, mutta niin kuin, mutta tää oli kuitenkin tehty tosissaan. Tää on tosissaan tehty ja tää Kakkonen ei ollut tosissaan tehty. Niin siis kun kakkosen tosiaan, mitä me nyt aikaisemmin keskusteltiin tästä, niin sillä oli selvät ongelmat, mutta tässä on niin kuin ymmärretty se kyllä, että niin kuin, tässä mennään kovaa vauhtia, eikä nyt turhaa jäädä miettimään. Joo, tässä niinku yksi ainoa keplottelukohtaus. Vähän semmoinen kepposia tehtiin kohtaus tässä oli. Ja se oli se, kun ne taikkuottelun jälkeen tuli se porukka hakemaan rahoja pois. Niin se vähän niinku tää Billy vähän niinku suolasi sen nuoren kaverinsa sillä, että joo vittu pystytäänkö ne rahat tältä jätkältä, tiedätkö, että se tuli 10 jätkää, että no niin vittu ne rahat takaisin tällä ja no okei, kysykää tolta ja sit sinne alkaa hakkaa sitä ja se on vaan niin tulee viidakko veitsellä. Ja vittu niillä oli vielä pyssytkin siinä. Niin, jos mä olisin se kaveri, että hei vittu ei tää ollut hauska juttu, niin mä olisin voinut kuolla. Niin, mutta nää on näitä aukkoja, mitä meidän ei tarvii ymmärtää. Joo. Mitä sä annat tähtiä? 3,5. Joo. Tulee ihan. Okei. Annatko sä 4 tolle 1? Joo. Mä en enää muista. Joo, okei. Selvä. Mä annan tälle 4 tähteä. Mä annoin 3,5 ensimmäisen. Mä annan tälle 4 tähteä. Okay. Tää oli mun mielestä paras näistä ja vauhdikkain kiistatta. Mun mielestä ainakin kyllä. Tässä oli kyllä sitä tietynlaista kalkkunautetta, mistä meikäläinen rakastaa. Joo, ja minä tykkään kanssa kyllä. Ja rakettireput ja kaikki. Oli se niinku, ehkä semmonen piste iin päälle vielä. Tässä oli myös hirveästi ekstroja kanssa tässä boksissa, mutta niitä nyt ei ole katsottu tähän mennessä, mitä nyt nauhoitetaan tätä. Mutta kaiken kaikkiaan hyvä paketti oli kyllä tää. Ja laitetaan hei nyt järjestyksessä nämä kaikki. Missä järjestyksessä nyt mennään? No siis hei, 3, 1 ja 2. Mulle tulee 1, 3, 2. 1 ja 3 on tasoissa. Okei. Joo. Hyvä. Oli kyllä vittu, että toi 3 oli viihdyttävä. Se tekisi mieli katsoa melkein uudestaan. Nimenomaan sen lopun takia, koska se oli niin älytön. Ja sitten siinä oli vielä kaiken lisäksi se Elainin. Ei Elainin, vaan Moonin. Se vaan katos. Leffan aikana sitä ei koskaan selitetty. Vasta lopussa se jekku tuli, niin siinä vasta. Joo, se oli muuten outoa, että se ei ollut ollenkaan mukana siellä lopputaistelussa. Koska siis se Moon on... Mä näen, että Moon on kaikista eniten pääosassa näissä kaikissa 3. Mutta se jostain syystä se on kokonaan pois tuolta lopputaistelusta. Että en tiedä, onko se ollut vaan niin, että okei vittu, me ei saada tätä näyttelijää nyt. Kaunis nainen. Harvinaisen paljon Maggie Jonkin. Kyllä. Joo. Tää on hyvä tosiaan, niin tää on muuten region free tää paketti. Tää mun mielestä myytiin heti loppuun. Tätä ei ole enää myynnissä siellä. Etenkin toi 3 kannattaa. Meinaan
ei taida montaa versioa löytyä tästä leikkaamattomana. Tässä oli just, että jo Hongkongissa oli leikattu pari sekuntia pois. Ja siis Nunchakin pyöri tässä, että varmasti brittiversio on leikattu. oliko Saksan DVD oli leikkaamaton ollut sitten? Joo. Kyllä, eiköhän tää näillä puheilla taputeltu nämä Iron Angelsit. Ottakaa oikeasti haltuun. Nämä on näitä vähemmän tunnettuja honkkareita ja sivistäkää itseänne. Vittu, tuolla Hongkongissa tehdään ihan sikana leffoja, niin kuinka paljon meillä on vielä oikeasti näkemättä näitä juttuja? Just näin. Ja siis niin voisin kuvitella, että tässä just maksimoituu tällä, että sanotaan näitä vaikka joku honkkarifanien kalja-ilta, tiedätkö, että pistä tuosta ykkösestä pyörimään. Ja näin. Nämä on vielä mukavan pituisia. Niin. Siis 90 minsa. Niin. Että kyllä se varmaan ilta suttautuisi oikein hyvin siinä niillä eväillä, kyllä. Nyt sitten kerro kommentit. Ootko nähnyt Iron Angels 1-3? No niin. Ja 3. Ja hyvää kesän jatkot. Kyllä, me palaamme sitten ruutuun tuota pitkä. Morjes. Moro.